cover. Where are you? No niin, vilkuttakaa sitten tänne päin kaikki heti tällä nyt. Hei. Niin just. Noilla on sitä ekspottia. Ja Eevi erottaa siitä, että sillä on toisessa takamuksessa vähän karvoja leikattu. Aha, oi. Joo, meni siihen. Ennen kuin sä häviät jonnekin. Sähän lahjoittaa. Korkeo. Upataan. Hei moi, terve, hyvä video teillä. Siellä on meidän vauvaosasta. Niin on tässä, joo, tässä on se Veera ja mikä sinä on? Veera, Pepsi on. Pepsi on iso. Veera on 3 viikkoa nuorempi. Ai niin, on ihana, jos on heti, ne lapsi löysää toisen. Ne leikkii tolleen, kun me asutaan ihan lähekkäin. Ai niin, että on tuskuja muutenkin. Ne on kaverit. Ne on saman tien toistensa kimpussa. No niin, joo. Löysä nahka edelleen. No, mutta se on ihan sen geeneissä. Ai joo, se on varmaan kuin yleinen juttu, joo, koska meilläkin tosissaan Pepsit sanottiin, että kilo pois. Joo. Onko se joku teidän kodista ollut tuota, nyt tuolla koululla niitä perjantaina haettu pois? Ei ole, Eevi ollut koko viikon lomalla. Aha, mutta Sivi oli pari yötä siellä, niin tuota, sillä oli ollut kaveri tuota, niin, ai joo, siinä kopissa. Okei. Vaikea. Ai että kyllä se kuuluu tossa vaiheessa, se on hyvä vaan. Lähetään kumpi se pomo on. Niin, totta kai. Ja siis kun ne maisemat on uusia kuitenkin. Niin. Ei ole 3 sellaista isoa, että mereen, meinas viedä mereen. Ja sitten kerran, kun oltiin lenkillä tuolla autossa, asutaan siellä, niin siellä. Ja sitten se kolmannen. Toi Panta-kaulapeli on toi Sentti. Kuka? Sintti. Sentti. Sentti tunnistaa. Siis Sentti on se, joka oli pari kertaa oppaana. Ja... Joo. Tai pari kuukautta. Pari kuukautta, joo. Kaikki on taas Eevin kimpussa. Onko Eevissä? Onkohan Eevi jotenkin nirppanakka tai jotain? Se on aina täällä sama asia. Mä oon painii kahdesta. Niin. Neljä. Mitä? Onko se liuutuskoulutus? Mikä? Silleen, että se on niin kuin, sitä on koulutettu vähän ja se on nyt niin kuin tavallaan lomalla. Joo, on. Joo. Sitten, ai se sanotaan liuutus. Joo, se on ihan uusi systeemi. Se on uusi systeemi. Siinä vielä kun on musta ja vaale, niin hyvin erottaa. Niin jo. Tämä on ihana lauma laitumella. Joo. Aina on ihan niin nää, kun näin juoksee laumassa. Missä Veera? Hän Veera. Veera on tuo. Ei se on Ninnin tehtävä. Hän Veera, hän. Kato nyt ne kiusaa. Pepsi me auttaa. Ninni menee. Joo, Ninni menee. Hyvä Ninni. Kokeilin niitä korvia. Joo, mä lopetin, kun mulla alkoi olla niin hirveästi koulusta hommia. Ai, sieltä on ollut apulikko.
Mä asun Hyrjänlahdessa, eli ihan aikaisin Johanan lähellä Haitaa, Espoonlahti. Nyt mulla se on sillä tavalla, että se menee sänkyyn silloin, kun mä oon jos mä jätän sen yksin kokonaan. Lähden pois koko talossa tai huoneen. Ja sitten näin näkövammassa on tämmöisiä lomakoteja. Tuokin muuten, pitäis ottaa kynsisaksi. Mä voisin mielellään olla tässä liikkeellä. Siellä on vaikka kuinka paljon. Koirakin vähän. Ai. Joo, suurin höykä. Se kamppasi nyt melkein tänään. Hän ei ole pandan kanssa ollut kuroa. Se tuli niin kuin metrin silleen tälleen sivussa. Niin oli. 30 kilometriä jyrä. Niin on. Sitten silloin varmaan tuo punkki, mä lähdin silloin keväällä lähdettiin punkki onneen sillä niska kenkki. Mä oon varmaan luovettanut tehonsa, koska siitä oli... Niin sit soittelee. Niin. No niin, hyvä tyttö.